tai siskolle, Abelle tai Anopille, kummille tai... No, hieno juttu, ei ole pitkään aikaa kuultu. No ei, Juha, en ole kauheasti ole kuultu, niin, kyllä. Niin, joo. Miltään asemalta täytyy aina muistaa näitä. Ne on niitä samoja, kun tulee päivät pitkään. No ei, no joo. Voi hyvänen aikaisen. Joo, lampaan äänellä lapset laulaa. Metsään.fi ja voita metsuri hommiin. Metsään.fi. Pikkupoikana kuuntelin paljon kylän uunimestareiden tarinoita. He muistuttivat aina, että Huulukivissä on... Pashu. Felt of Gold. Marika Forsander. Ja pikkuhiljaa myös joukkueet valmistautuvat seuraavaan kauteen tämän päivän. Vahvilla niin kuin teillä. Joo. Okei, okay. Hän hoitokeinoa. Ehkä korkeintaan, että sillä se lähtee, millä se on tullutkin. Is there anybody here? Anybody there? Is there anybody here? Calling for love? Is there anybody? Viemistä epämääräisiin kohteisiin ja korruptioon, arvelee Griffiths. YK:n yleiskokous hyväksyi alkuviikosta ensimmäisen sopimuksen maailmanlaajuisesta asekaupasta. Sopimuksella on tarkoitus säädellä tavanomaisten aseiden kauppaa ja estää aseiden joutuminen vastaan. Venäjä ja Kiina olivat pidättyneiden joukossa. Kaanikin tutkimuslaitoksen Mark Perrin arvioi sopimuksen toimivuutta Syyrian kaltaisessa seikkauksessa näin. Well, I think in principle, yes, but as we all know, the difficulty in cases like Syria is that there is no rule of law. And the Assad regime has never... Kyllä se toimii periaatteessa, mutta tiedämme, että Syyrian tyyppisessä tapauksessa olisi rajallinen, arvioi Pierini. Työttömässä jätettään. Tutkija Antti Lempinen. Jos se on niin kuin huonoista ratkaisuista paras, niin ehkä... Vallankumouksista siinä, että ankara raskaiden aseiden tulitus on tuhonnut enemmän suuria osia kaupungeista. Lähes päivittäin sosiaalisessa mediassa leviää... Päivän tapahtuneet tuoreimmat uutiset löytyvät osoitteesta yle.fi kautta uutiset. Nyt eduskunnan keskiviikkoinen
035 numeroon. OK välilyöntiä, oma toivelevy ja terveiset. 160 merkkiä viestin maksu. Liike lopettaminen, eihän se aiheuta niin kauheita vieroitusoireita, minkä varjolla moni... No, ehkä jopa hieman järkyttävää viihdeuutiseen. On nyt nimittäin uutisoitu, että Sauli Koskinen ja Adam Lambert eroavat. Tai... Siellä Tappara voitti 3-0 ja Ässätkin on voittanut ja tänne tulee tekstiviestiä. Kiitos Sike ja Vaula. Ja kuka soittelee siellä nyt tällä hetkellä?